Herätys, kouluaamu. Seuraavaksi minä menen. Saadaan mennä herättämään Rikun ja sitten lähden kouluun. Äiti! No mitä, kulta? Voitko sä herättää Rikun, kun mä myöhästyn muuten koulusta? Minä herätän. Kiitos! Taidan soittaa Annille. Tyhjä tietokone. Moi Jasmin. Moi! Haluaisitko tulla tänne meille, jos lähettäis yhtä matkaa kouluun? Onhan vikapäivä. Niin, mä tuun. Moikka! Joo, kiitti, moi! Mä unohdin oven auki, mä käyn laittaa kiinni. Joo. Mennään. Ei, unohdin pukea. Käyn laittamassa pukea jotain päälle. Joo, pitää vielä harjata turkki. Joo. Oi, miten ihana kruunu. Joo, sä voit laittaa sen täksi päiväksi. Mä en hirveästi pitää siltä. Mä voisin ehkä kokeilla tätä. Joo, pistä se. En ole ihan varma. Ei tää sovi. Ei ehkä. Sä oot hyvä noin. No niin, mennääks? Joo. Mä laitan tän vankiin. Joo. Voi ei. Se tullaan sinne hakemaan sen. Katsotaanpa mitä tässä on. Teidän lapsenne Jasmin on kutsuttu lastenkotiin. Tarkoittaa. Tämä on sitten pakko tehdä, ettei tästä tule poliisiasiaa. Joo, mun pitää tästä lähteä kotiin, mutta tästä on kruunu. Kiitti lainasta. Joo, moikka. Moikka. Mitäs te täällä teette? No odotetaan sinua. Onneksi olkoon, kulta. Kiitos, äiti. Minä katan pöydät. Kutsukaa te kaikki kaverit. On. Iska, mä soitin jo kaikille. Hyvä. Paljon onnea. Kiitos. Tulkaa peremmälle. Tulepas Jasmin tänne. Meillä on sinulle yllätys. Okei. Tää lahja on sitten kaikilta meiltä yhteinen. Voi kiitos. Oi, täällä on kaikenlaista. Kiitos kaikki. Käyn hakemassa karkkikoriin, niin laitetaan sinne kaikki nuo karvit ja tikkarit. Syömään. Jee! Mä oon ainakin ihan täynnä. Ja voitte mennä. Kiitos. Olen tietokoneella. Joo. Anni, tulepas. Meidän täytyy lähteä kotiin. Sori, mun täytyy mennä. Joo, nähdään joskus. Joo, moikka. Meidänkin täytyy lähteä. Kiitos juhlista. Eipä mitään. Kiitos, että kävitte. Joo. Heippa. No niin, kaikki nukkumaan.